Kyllä sulle niitä vielä tulee. Katso nyt tuota omahyväistä tuttia imevää nuorta aikuista. Rauno, Pöysti pidätti auton täyteen ihmisiä. Pöysti on nero, siis ihan nero. Pöysti on mielivaltainen räkänokka. Se ei tajua mistään mitään, jos sitäkään. Miksi sä pyörit sen kanssa? Mä olen pelkkä tylsä passipoliisi. Pöystillä on teorioita. Niin on apinoillakin. No, se on totta. Apinoilla on teoria hallussa, korilloilla on käytäntö. Yhdessä he muodostavat tila-aika-jatkumon. Apinat ja korillat yhdessä tutkivat jatkumoa. Ihminen on jatkumo. Ota lääkkees. En ota. Hauska nähdä, mihin tämä menee. En ole koskaan kattonut. Apina ja korilla, teoria torilla, kyselevät lämmintä, huusivat poliisia auttamaan. Ja tämä jatkuu teoriassa. Korilla katsoo torilla, apinoita ajassa tilalla on mennyt siihen ja apinalla on jatkumolla. Aha, rauhoitu ihminen. Rauha. Ah, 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 ah.